Ja tervetuloa takaisin tänne Hietaniemen rantaan. Täällä on juuri alkamassa Beach Volley Pro Tour Futures-turnauksen toinen välierä. Siinä kohtaa ovat Australian Jasmine Fleming ja Georgia Johnson, ja he saavat vastaansa Puolasta Katarzyna Kociolekin ja Marta Lojein. Erittäin, tai suhteellisen kokenut puolalaispari ja hieman vihreämpi australialaispari. Ja siinä tässä nähdään mielenkiintoinen otatus joukkueiden välillä. Kociolek aloittaa syötöt ja hyppyllä mennään tälleen kerran. Hyppysyöttö näyttää olevan muodissa tänään. Pääpäivää. Mennään naisten tuosta välierää. Ensimmäinen piste Johnson Flemingille. Joo, Johnson syöttämään. Johnson on siis tämä pelaaja, jolla on bikini-alaosa, ja Flemingillä on nämä pitemmät trikoot jalassa. Ja hieno syöttö Flemingillä sinne aivan takarajalle. 2-0 Australialle. Pieni arviointivirhe siinä Marta Lodeilta. Pallo tippuu aivan takarajalle. Johnson jatkaa ja Lodeita painostetaan. Hieno torjunta siinä Flemingiltä. Todellakin pistää kädet palloon ja ottaa sen pallon kiinni. Katsokaa tässä. Hyvin yrittää siinä vielä Lodei varmistaa, mutta ei Kociolekillä ole mitään mahdollisuutta tuohon ehtiä. Lodei saa edelleen palloa ja tällä kertaa torjunnasta leveäksi. Niukin auki menee leveäksi ihan muutamalla sentillä ainoastaan. Ei jää näkemättä myöskään tuomareilta. Marta Lodei syöttämässä. Siinä Johnsonin nosto hieman aukeaa, mutta hieno tsekki. Siellä on kyllä Kociolekin haku on eläimellinen suorastaan. Käsittämättömän hyvin. Ei saa kyllä tapettua tuota palloa. Ja siitä sitten Johnson rokottaa pisteen. 4-1. Australia on aloittanut erittäin vahvasti tämän turnauksen semifinaalin. Ja heillä on toki Futures-tasolta erittäin hyviä menestyksiä, hieman myös tuolta Challenge-kiertojen puolelta, eli hyvä tasoista naisten peliä tässä varmasti nähdään kyllä loppuun asti tänään. Siinä sitten Lodei hieman ujostelee ja laittaa tuollaisen puolivillaisen checkin sitten metrikaupalla pitkäksi, ja piste sitten jälleen kerran Australialle. Pieni työtapaturma siinä tapahtuu, ja Australias pari ottanut hyvän komennon. Tässä sitten tullaan kovaa pitkään kulmaan. Todella hieno lyönti. Erittäin hieno iskulyönti tuonne viisto kulmaan. Ja näin ollen puolia vaihdetaan tilanteessa 5-2. Kociolek syöttämään. Johnsonia painostetaan. Hyvä nosto, hyvä passi, ja on kyllä mahtava lyönti. Hieno lyönti. Näytti, että hieman passi menisi lähelle, mutta ei. Kyllä siinä Johnson löytää sieltä ne 15 ne kulmat. Tästä nähdään. Ei siinä Lodei saa käsiä lähellekään. Erittäin hieno lyönti. Lodei on kyllä aloittanut hieman epävarmasti tämän ensimmäisen erän. Nostot hieman varovaisia. Passit on mielestäni aika hyviä tässäkin. On hienosti Kociolek hieman tuommoisella, ei aivan rintamasuuntaisella passilla, korjaa tuon tilanteen. Vähän tuommoisen Saku Viljamaa tyylinen sivuveivaus siinä oli, mutta aivan hyvä kosketus. Ja sitten siitä sitten pelipari kiittää lyömällä sen 2 metriä leveäksi. Siinä saatetaan pieniä motivaatiopuheenvuoroja tuolla taukovarjon alla käydä. Olisiko jopa YT-neuvottelut? No ehkä ei kesken turnausta ei lähdetä näin radikaaleihin toimeihin, mutta tiettyjä neuvotteluja voidaan ehkä avata jo siinä. Itsehän olisin heittänyt jo aurinkolla santaan tuossa tilanteessa, mutta onneksi näin olekaan tuolla kentällä. Puolalaiset ovat siis 6. sijoitettuja tässä turnauksessa, ja Australian joukkue 2. sijoitettu, eli kyllä tässä Australia
voidaan hienoisena suosikkina pitää, mutta kyllä tämä Loden aloitus on ollut hieman surullinen. Surullinen tällä kertaa. Katsotaan, siellä on ilmeisesti viistomerkki, joka tämä tarkoittaa, tämä Batmanin merkki tuolla takana. Ei ollutkaan, se oli ilmeisesti, että rajat kiinni. Ajan hengessä, mutta erinomainen lyönti Lodeilta. Tällä kertaa katsotaan, tästä nähdään, kuinka hän tulee aivan luotisuoralla vauhdilla, mitä ehkä ei kaikki valmentajat suosittele tuolta nelospuolelta, mutta saa hyvin lyötyä pallon tuohon aivan rajalle. Ja nyt on vaikeuksia Johnsonilla nostossa, mutta hieno passi sieltä tulee ja hyvin Kotšalek pitää vielä pallon pelissä. Ja viistoon, tiputtelee palloja siinä Jasmine Fleming. On aika tämmönen samanpituinen joukkue, tämmösiä reilu 180-senttisiä urheilullisia pelaajia nämä australialaiset. Ja tuttuun tyyliin australialaisilla joukkueilla yleensä sorripassit on harjoiteltu olosuhteessa kuin olosuhteessa, ja sitä pyritään hyödyntämään. Myös yppysyöttö löytyy heiltä. Fleming jatkaa. Tällä kertaa Kotšalekille. Kotšalek hakee tuota ristikulmaa. Lodei lähtee hyökkäämään. Hyökkää suoraan Flemingin käsiin, mutta tällä kertaa Flemingisti oksii sen tonne pallotytölle suoraan, eikä siihen Johnson pääse väliin. Tässä näin. Kotšalek lähtee lyhyellä syötöllä rikkomaan sideouttia. Hieman siinä onnistuukin, hakee puolustuksen sieltä rajasta ja saa hienon passin Lodeilta. Ja se riittää torjunnan kautta sinne takakentälle, mutta siinä vaiheessa sitten ei enää Flemingin kädet pysy yhdessä ja pallo karkaa. Puola on tulossa aikalisän jälkeen 7-2 tilanteessa, Puola otti siis aikalisää ja nyt on 5-8 tilanne tullut ihan hyvin pelin mukaan. Kotšalek jatkaa, Johnsonia painostetaan syötöllä, näyttää olevan tämän ensimmäisen erän mantra selkeästi. Virhe tuleekin ja tilanne hiukan tasoittuu. 2 pistettä ainoastaan eroa tällä hetkellä. Pelataan siis naisten toista välierää, ensimmäistä erää, ja tästä sitten voittaja suomalaisia vastaan. Ja häviäjä pronssiotteluun. Katsotaan, ei lähde hyppysyöttöä enää. Laittaa tuollaisen saksalaistyyppisen hyppyleijän, mutta tällä kertaa hieman yliarvioi voimansa ja se jää tuonne selkeästi verkkoon, ei lähelläkään. 9-6, Puola kuitenkin tullut mukaan peliin heikon alun jälkeen. Tällä kertaa menee Lodeille. Hieno lyönti Flemingin pakitukseen. Lode alkaa pikkuhiljaa lämpenemään. Alku oli todella katastrofaalinen. En tiedä, mitä tuolla lämmittelykentällä on tehty, mutta ainakaan se ei tällä kertaa toiminut kovinkaan hyvin. Siellä on kuitenkin kesää jäljellä. Lode näin. Syöttöruudussa. Hakee hypäriä. Tällä kertaa se menee Johnsonille. Fleming laittaa takapassin ja tuo Johnsonin viistotiputus menee puoli metriä leveäksi. 8-9. Puola on kokenut joukkue, he eivät hätäile pienistä ja tulevat pikkuhiljaa peliin mukaan. Lode jatkaa hyppysyötöllä. Aika kaukaa viivasta lähtee hyppysyöttö, mutta aika hyvän paineen hän siihen saa, mutta toisaalta kun lähtee sen verran kaukaa viivasta, niin ei ehdi aivan tuonne verkolle torjumaan. Australialais pari käyttää tämän tilaisuuden hyödyksi, katsokaapas tuota. Lode ei ehdi hyppäämään laisinkaan, kun pallo sieltä tulee takaisin. No niin, sitten taas syöttöhassi Flemingiltä. Kotšalek jatkaa ja katsotaanpas meneekö edelleenkin Johnsonille. Kyllä vaan painostetaan häntä ja tulee takapassilla. Hyvän näköinen lyönti, mutta mahtavaa on tuo Lodeen torjunta. Kyllä, hyvin, toisen. Hyvin liikkuu. Siinä oli enemmän torjuntoja kuin itselläni koko kesän aikana. Ja siellä viheltää nyt päätuomari Chris Thor, joka tulee tuo, hän edustaa Guamin liittoa, joka on, itse asiassa pitää varmaan googlettaa, niin kun sanon mitään väärin, mutta Guam ilmeisesti jonkinlainen Yhdysvaltain territorio, minkä liittoa hän edustaa, ja hän ottaa tässä roolia ja viheltää 4 kosketusta, katsotaan.
yleensä tulos ei enää muutu vaikka siellä kuinka keskustelua tuomareiden kanssa käydään, ja sehän se tilanne on tälläkin hetkellä. Sen kun itsekin oppisi. Kyllä tässä Google kertoo, että Guam on Yhdysvaltain saari territorio Mikronesiassa. Sieltä asti on mies roodottu tänne Helsingin Hentaniemeen viheltämään 4 kosketusta. Omantavaa. Kiitos hienosti tästä tiedonjyväisestä. Hienosti siinä Kotsiolek levittää passin tuonne taakse, ja siinä ei kyllä Guamin mieskään pääse naputtamaan tuosta passista. Se oli kyllä erittäin näyttävä ja tehokas. Pitää tässä kyllä aikalisän aikana kiittää myös meidän yhteistyökumppaneita. Tämä Hietsu Beach Volleyhan on siis erittäin suurelta osin talkoovoimilla tämän tapahtuman tuottanut, mutta sen lisäksi tähän on tarvittu yhteistyökumppaneita, kuten Celsius energiajuomat, joita on lanseerattu juuri tämän uusi Celsius Oasis Vibe, joka tuo raikasta virkistystä ja sähäkkää energiaa kuumiin kesäpäiviin. Eli tällä on pidetty tapahtuma pyörimässä. Talkoolaisten pelaajat ovat olleet todella tyytyväisiä näihin uutuusmakuihin, mitä Celsiuksesta löytyy. Peli alkaa olla valmis jatkumaan. Tilanteessa 10-11. Atta Lodei syöttö ruudussa. 10-11. Johnson, Fleming passaa ja viiston puolelle sinne keskelle kenttää pääsee lyömään. Ehkä siinä Lodeilla hieman sitten joko kädet tai ajoitus on pielessä, että ei aivan tuohon viistotornista tuohon keskelle kenttää pitäisi pystyä laittamaan, vai ehkä Kotsiolek oli vaan valunut tuonne rajan puolelle liikaa ja siinä olikin rajamerkki kyseessä. Nyt mennään Kotsiolekille, passi levitetään hienosti sinne, mutta Fleming noutaa sen. Passi on aivan pinnassa. Pieni tiputus siihen Johnsonin taakse, mutta ei tuolla rystynäpyllä enää saada tuota palloa peliin. Ja tilanne tasoittuu koko ajan 11-12. Hieman on Australia edellä, mutta aivan tasapäin tässä ottelun ensimmäisessä erässä mennään. Fleming tällä kertaa. Johnsonin passi hieman. Ei aivan täydellinen kosketus palloa, mutta ei lähde tuomari tässä vaiheessa ottamaan roolia ja puhaltamaan siitä mitään kosketusvirhettä. Katsotaan vielä uudestaan. Aivan hyvä passihan se oli, ja tsekki sinne viistoon. 13-11. Johnson syöttää. Lodei, Kotsiolek. Ja passi menee yli ja Lodei saa juuri vasemmalla kädellä sen pallon sinne peliin. Ja nyt pääsee uusi yritys kakkospuolelta. Ei vieläkään pääse siitä Flemingistä ohi. Hienoa torjuntaa. Erittäin hyvin Fleming ottaa sieltä. Tässä nähdään uusintana vielä, kuinka hän viivyttää ja nappaa sen pallon kiinni. Ei lähde hötkyilemään liian aikaisin. Ja ajatus on kyllä todella hieno. Johnson syöttää. Tästäkin kulmasta meidän jo sanoa, että sehän on leveä, mutta siitä juuri sopivasti loppuu hönkä alta. Ja tilanne on 15-11 ja Australia menee jälleen kohti erävoittoa, niin kuin näytti jo tuossa aivan ottelun alussa. Kyllä vaan, Johnson jatkaa syöttöruudussa ja Marta Lodeita edelleen painostetaan. Vahva torjuja Fleming, mutta ei ihan yletä tähän palloon. Ei yletä, ja Lodei kääntää hienosti viistoon. 12-15. Martta itse syöttämään. Katsotaan, lähteekö se hypäri myös tältä puolelta vai pistetäänkö tältä puolelta sitten leijää. Täältä laitetaan leijaa. Hieman siinä lähtee sivurajan ulkopuolelta tuo syöttövauhti. Ei se jää tältä Guamin haukan silmältä Chris Torrilta huomaamatta. 16-12. Hiukan harvemmin nähty. Harvemmin nähty virhe. Itsekin tuolla olen pari ottelua käynyt tuolla linjatuomarina operoimassa. Ja en kyllä ole tällaisia törmännyt, vaikka siellä aika lähellä operoidaankin. Niin toi näytti kyllä aika selvältä ja oli vielä tuolla lähemmällä rajalla tälle päätuomarille. Oli suhteellisen helppo työ viheltää se pois. 16-12 ja aivan hiuksen hienosti menee pitkäksi.
Ja 13-16, ei tämä vielä aivan kirkossa kuulutu, tämä ottelu ensimmäinenkään erää ole. Katsotaan siellä rajamerkki näyttäisi olevan Johnsonilla ja Flemingillä sitten ilmeisesti heitto viistoa, mutta ei saa palloa ruutuun. Ei saa palloa ruutuun, ei millään. 17-13. Passi menee todella paljon yli tuosta tikusta, mutta jollain sivuosumalla sieltä Lodei neuloo sen tuohon etukenttään. Katsokaapa tästä. Se osuu juuri ehkä niihin lakattuihin sormen kynsiin. Se oli sillä jakso juuri yli. Swipe right tai jotain sen tyyppistä siinä tapahtui. Ja hyppysyötöllä Lodei lähtee kuroamaan eroa umpeen. Hieno puolustus Kotšelekilta, saa passin, mutta ei saa kuolemaan. Australialaiset pelastavat siinä sitten sen oman side-outinsa jatkopallossa. 18-14 Australian johdolla tämä erä on mennyt oikeastaan sitä aivan keskivaihetta lukunottamasta, missä hieman Puola sai kiinni juonesta. Ja sitten Fleming laittaa vielä verkkonauhan kautta hieman tuollaisen tuuripallon, mutta tuurikin on ansaittava. 19-14. Lodei. Ja hienot cut shot sinne viistoon. Sinne ei ole australialaiset kaksikolla mitään asiaa tuohon palloon, ei verkolla eikä sitten tuolla puolustuspuolella. Tällä kertaa Johnson hyppäsi siellä torjuntaan ja Fleming seurasi takakentällä palloa katseella. Fleming saa passin ja lyö sen Lodein käsien välistä. 20-15. Eräpallo ensimmäiseen erään. Hyvä yleisö, set ball, eräpallo, Australia. Australia syöttää. Kaikki mukaan, eräpallo. Joseph Johnson syöttää. Hieno raja tsekki siinä Martta Lodeilta. Ja tällä kertaa australialaiset pääsevät kokeilemaan sitä omaa vastaanottohyökkäystä, josta se pisteen tekeminen on helpompaa. Ja ennen vanhaahan siitä se olisi ainut vaihtoehto, milloin pisteitä tehtiin, mutta nykyään mennään tällä joka palosta pistesysteemillä. Ja hieman siinä alkaa käsi väpäjämään, kun eräpalotilanteessa ollaan. Ja katsotaan, mikä on seuraava ratkaisu sitten Johnsonilla. Uskoisin, että Johnson saa pallon tuon suorituksen jälkeen vielä toisenkin kerran. Yleensä siitä palkitaan. Kyllä seuraavalla syötöllä. Pyytää takapassin, saa sen sinne hienosti keskelle kenttää. Martta Lodei ottaa sen. Hieno varmistus ja Fleming lyö pallon kenttään. Australialla oli melko hallussa tämä erä koko ajan ja ei siinä Puolan kaksikko oli hieman ei näyttänyt valmiilta oikein erään siinä keskivaiheella, hieman heräili ja mutta lopulta sitten Australian joukkue kuitenkin selkeästi vei tämän erän loppuun ja kyllä vaan. Palaamme hetken kuluttua ääneen. Thank you.
Ja ottelun toinen erä on valmis alkamaan. Kočolek lyhyenä siihen Flemingille. Johnson passaa. Ja Fleming ujuttaa sieltä Lodeen. Lodeen vasemman käden alta pallon kenttään. Jyrkkään viistoon. Erittäin varmalla oloinen pelaaja tämä Fleming. En ole vielä tilastoinut yhtäkään hyökkäysvirhettä. Toki ei ole saanut syöttöjä tässä. Johnsonia painostettu enemmänkin, mutta hyvää peliä pelaa. Kotsiolla ei ole saanut hänkään paljon syöttöjä. Nyt saa ehkä toisen syötön tässä pelissä. Ja hienosti hoitaa pisteen kotiin. Marta Lodei, hyppysyöttö. Ilmeisesti täällä edelleen pieni vastainen vire täältä tosiaan kahvilan puolelta on, koska täältä Marta tykkää tätä hyppysyöttöä kokeilla, mutta ei siitä nyt tulosta tule, vaan Australian naiset hoitavat side-out-pisteen, eli niin sanotun vastaanottohyökkäyksen, ja johtavat ottelua 2-1. Fleming syöttöruudussa, ja tällä kertaa Marta Lodei syötön kohteena. Hyvin Johnson saa siihen käteensä väliin, mutta aivan onnekkaastikin pallo tipahtaa sitten kuitenkin omalle puolelle ja puolalaisille ansaittu piste. Kyllä Lode on aloittanut tämän erän paremmin kuin ensimmäisen erän, eli tässä lähdetään vähän tasaisemmin askelmerkein kohti ratkaisuvaiheita. Ja nyt Fleming saa syötön, siinä hieman hiha on vaikea, mutta hienosti siinä Johnson hakee vielä tarkan sorminpassin, tässä nähdään. Tarkan sorminpassin sinne ja hieno lyönti viistoon. 3-2. Erittäin hieno suoritus. Johnson syöttöruudussa ja Lodeita. Välille syötetään. Ja hieno hyökkäys Martta Lodeilta. Nyt alkaa käsi pyörähtämään aivan eri malliin. Erittäin hyvin hyökkää. Katsokaa, passi tulee tuolta takaa 15. Se ei ole todellakaan niitä helpoimpia paikkoja lyödä palloa. Todella taidokas. Ja nyt tulee sitten kovaa hyppysyöttöä. Fleming tällä kertaa toista kertaa putkeen syötön kohteena. Voitetaan jatkopallon tyylikkäästi. Hienoja yläpuolustuksia siinä Australian joukkueelta. Ja tehokas hyökkäys lopettaa lopulta tämänkin pallon. Jasmine Fleming on vain 20-vuotias pelaaja, eli hän on kyllä todella lahjakas pelaaja. Tämä yleensä parikymppisenä vielä niitä oppirahoja maksellaan, mutta hän on täällä semifinaalivaiheessa ja kovasti myös menossa kohti finaalia. Hyppysyötöllä lähtee kokeilemaan, mutta vaikka tuuli siinä hieman avustaa, niin ei aivan tuollaisella kosketuksella kuitenkaan pistettä saada. Ehkä pistettä vähän saada tehtyä. Ehkä osui huonokkusti käteen tai vai siinä tapahtui. Kočolek syöttöruudussa. Johnson vaihdettu syötön kohteeksi. Hieno torjunta. Todella hieno torjunta. Hieman passi siinä jää irti ja Johnson kyllä tekee kaikkensa, että pääsee pallon taakse, että ei mene sinne pahasti alle, mutta silti kulmat alkoi olla aika pieniä ja ehkä se siitä huonosta nostosta kuitenkin lähti liikkeelle tuo korttitalo kaatumaan ja Puola saa siitä breikkipisteen. Mutta heti tulee sieltä tasoitus sitten. Australialta. Vähän parempi nosto, hyvä passi ja hienosti sieltä löytyy tilaa kentästä. Johnson syöttää. Hyppylejä. Selvästi sinne yritetään tuonne merta kohti pujottaa tuota palloa, mutta osumat ei ole aivan puhtaita ja pallo leijää leveäksi. Lodei syöttöruudussa Johnsonille. Tälläkin kertaa. Oi, kyllä hieno hyökkäys. Erittäin hieno lyönti. Georgia Johnson. Hieno takapassi ja pääsee lyömään tuosta. Katsokaapa tästä. Hieno kääntö. Hyvä tuulenvire olisi nyt, jos saisi vaan syötön ruutu ja kyllähän hän saa. Kočolek siellä
Kotsotek passaa hieman pienellä riskillä siinä, mutta kyllä se menee vielä läpi. Ei se kosketus täysin puhdas ollut, mutta ei missään nimessä huonommastakaan päästä. No, olisi se voinut ehkä viheltää pois. Siinä Huomin miestä hiilostettiin Aussien toimesta. Vähän epäpuhtautta oli siinä havaittavissa, mutta tällä kertaa läpi. Kuitenkin 7-7. Erittäin tasaisessa merkeissä on menty tämä toinen erä. Kyllä, ei siinä Martta Lode ole samalla tavalla kyykännyt kuin tuossa ensimmäisessä erässä. Hän on päässyt pelin mukaan ja tämä peli on aivan auki. Se yleensä beach volley ottelu alkaa vasta tässä toisessa erässä. Aletaan ratkomaan niitä tilanteita, että kuka tätä hommaa vie ja kuka vikisee. Juuri näin. Hyvä yläpuolustus, se työntää sinne aivan pintaan suorin passin ja Jasmine Fleming hoitaa. Ja taas johtoasema Australialle. Johnson syöttää. Lode, Kotsalek. Ja Lode tsekkaa rajalle. Siellä on kuitenkin Johnson, jonka puolustus menee suoraan yli. Lode saa uuden mahdollisuuden. Tiputtaa sen pallon siihen keskelle kenttää. Tuo on myös erittäin hyvä vaihtoehto, jos siinä peruskuviossa torjuja on mukana. Ja puolustaja on siellä hieman taempana, niin siinä saumassa lyhyt on aika paha pallo hakea. Ehdottomasti näin. Aika paljon näissä naisten peleissä ollaan nähtykin nimenomaan näitä lyhyitä tiputuksia. Se on aika tehokas ratkaisu. Siinä on toki sekin etuelä, että kun sen, vaikka sen puolustuksen saisikin, niin siinä ei ole paljon aikaa hakea sitä hyökkäysvauhtia lähestymistä, vaan se joutuu seisovilta jaloilta käytännössä lyömään, mikä on haastava monella tapaa, ainakin allekirjoittaneilla. En tiedä, etenkä itselläsi. Kyllä siinä tietyt haasteet on. Fleming syöttää. Kotsalek passaa Lodeille ja hyvin katsoo paikan viisto tsekille, mutta tällä kertaa se jää verkkoon, valitettavasti. Ja Australia alkaa jälleen kerran repiä eroa. Aussi pari ottanut komennon tässä erässä. Hiuksen hienosti 10-8. Siellä edellistä huonohkosta passista käytiin hieman huomauttamassa ja nyt kun se selkeästi vielä huonompi passi tulee, niin siinä ei Kuomin mies nikottele, vaan vislaa sen pois. Vislaa sen pois, eli 11-8. Tämä mieltä olet tuosta nykyistä passilinjasta. Sehän ei kauheasti salli niin kuin pitkää kosketuspituutta enää. Kyllä, se on mielestäni se on mennyt ehkä parempaan suuntaan, että sitten ne sellaiset pahimmat kopit ja sellaiset, millä oikeasti otetaan pallo vastaan toisesta suunnasta ja jatketaan se toiseen suuntaan, niin ne on kielletty, vaan rintamasuunnalla sinällään ei ole väliä, jos palloa ei hyökätä verkon yli, mutta se kosketus puhtauteen ja pituuteen ennen kaikkea on keskitytty, että palloa ei saa kopata eikä palloa saa niin kuin viedä käsissä alaspäin sillä tavalla, että niin kuin käsivarret suoranaisesti menivät alaspäin. Minusta ne on aika hyviä tarkennuksia, sitten, miten ne sitten käytännössä toteutuu, niin se on taas toinen keskustelu. Ja siitä riittää paranpärinää beach volley piireissä ympäri maailmaa. Tämä asia on ollut niin kauan keskustelussa kuin minä muistan, ja varmaan sen jälkeen, kun minä en enää muistakaan, niin siitäkin vielä keskustellaan. Yksi asia, mikä on mielestäni hieno tähän liittyen, niin on se, että nyt kun meillä on tämä maailmankiertojen osakilpailu, niin täällä nähdään, että mikä se on maailmalla se standardi, niin se on ehkä enemmän siirrettävissä myöskin vaikkapa SM-kiertueelle tai... Kyllä, tämä on erittäin tärkeä tapahtuma ennen kaikkea pelaajille, että saadaan niitä tärkeitä ranking-pisteitä ja päästään niihin muualla järjestettäviin turnauksiin ja näin päin pois, mutta myös totta kai tuomareille, että he näkevät, että mikä se linja on ja miten sitä muualla vihelletään. Ja ihan samanlaista puuroa ne aamulla syö noin KV-tuomaritkin kuin he. Että se on vaan siitä omasta innostuksesta asiaan ja mielenkiinnosta ja effortista kiinni, että miten se homma hoituu. Se on juuri näin. Tässä hyvä esimerkki on tosiaan
guamilais-savolaista yhteistyötä tässäkin ottelussa. Chris Thors siellä päätuomarina ja Tuula Hyttinen Siilijärveltä tuossa verkkotuomarina. No. Taitaa seuraavan pelin vaihtua roolit toisinpäin, niin saadaan Tuulakin tonne torniin. Joo. Mä voisinpä täyttää vanha norjalainen sananlasku. Mies tuli Guamilta näyttäen huonolta. Onko Guamillakin villapaita tuotantoa? Vai mennäänkö siellä enemmän tämmöisellä Miki Koskivaara-tyyppisellä verkkopaidalla? Tossa, kun näytit tuota Guamin Wikipedia-historian, taisi vilahtaa, että 31 astetta on Guamilla lämmintä tänään. Että veikkaisin, että norjalaiset villapaidat on pesussa tänä päivänä. Kyllä siitä muutaman asteen voisi tänne pohjoisekin luovuttaa tässä nyt. Tilanne on vielä suhteellisen hyvä, että ollaan vielä 18-19 astetta, eikä vielä juurikaan sadetta ole, mutta tässä tilanne saattaa hyvinkin nopeasti muuttua. Ja Australia siinä pienen notkahduksen jälkeen ottaa jälleen side outin Georgia Johnson. Hän menee itse syöttämään. Laittaa sinne Lojeille, niin kuin tähän mennessä melkein poikkeuksetta hakee hienon puolustuksen ja saa ihan hyvän jatkopallopassin ja se riittää. Pallo menee leveäksi. Piste Australialle. 13-10. Johnson syöttämässä naisten välierän toista peliä. Ja kyllähän tämä Australias kumennossa on mennyt. Kyllä, tällä hetkellä ei näytä. Mikään ei niin kuin viittaa siihen, että Puola olisi heräämässä tähän peliin. Hieman, en sano laiskaa, mutta semmoista hieman innotonta palloa tässä nyt on. Että australialaiset tietysti on helppo hymyillä, kun peli kulkee ja pallo uppoaa rataan. Mutta kyllä tuossa jotain pientä spirittiä toivoisi Puolankin joukkueelta, millä lähdettäisiin hakemaan sitä voittavaa otetta. Taas kerran passi karkaa leveälle ja Lode joutuu vasemmalla kädellä hyökkäämään, mutta siinä vihelletään Flemingin sormilyönti pois. Itse en tässä livenä sitä niin pahana katsonut, mutta Chris Thor oli eri mieltä, eikä siinä australialaiskaksikko lähde mitään protestia sinällään virittämään. Hiekkanen pallo vähän pyörähtää siinä sormikosketuksessa. Ja toi on erittäin kypsä reaktio sinällään. Otetaan side out ja jatketaan, niin se auta sinne mennä suuresti itkemään sitä yksittäistä kosketusta. Mennään niin sanotusti eteenpäin. Suuri näin. Erittäin lähellä viivaa on tuo Flemingin hyppysyöttö, mutta edelleen perään kuuluttaisiin hieman parempaa osumaan tuohon palloon. No, tällä tuulella niin tuolta saisi aika paljon hyviä syöttöjä tuonne rajan tuntumaankin. Ei tarvitsisi aina vetää niin kuin pikkurillillä tuonne puoli metriä leveäksi tuota palloa. Joo, ja Johnson nostaa ja saa takapassin ja hieno viistotsekki. Olit sanomassa jotain heti. Niin, että myös täältä kauempaa rajalta syötöt voisi olla aika tehokkaita, koska täällä on pieni tämmöinen pulskittainen tuuli ja se kyllä ehtii vaikuttaa tuohon palloon monella tapaa. Ehkä Pasi Iisakkola pitäisi konsultoida tässä, miten sitä palloa vedetään tänne. Joo. Yläpuolelle ja sitten pistetään semmoinen hallittu leija tuosta 12 metristä. Lode. Kočelek hakee passin hienosti, mutta Fleming on pitkinen käsineen siellä edessä. Hieman siinä Loden ihan elää ja Kočelek joutuu tekemään kovan työn, että saa siitä edes passin aikaiseksi. Ja mielestäni aika hyvä passi, se ei ole aivan pinnassakaan. Että siinä olisi ollut mahdollisuus Lodella kyllä kiertää tuo torjunta, mutta ei se vaan aina onnistu. Joo, ja hyvänäköinen suoritus se olikin, mutta kaikki kunnia torjunnalle kyllä hyvin viivytti tuota. Uusi yritys ja torjunta pakittaa ja sinne pelaajien väliin. Hieno lyönti, Marta Lode. Katsotaan, pystyykö Martta tuolta syöttökulmauksesta nyt kääntämään pelin kulkua vai onko tämä nyt niin kuin tuomittu menemään juurikin näin. Katsotaan. 185-senttinen Marta Lode. Hyvä syöttö sinne rajan tuntumaan. Fleming nostaa kuitenkin pallon ja poukkaa sen sinne rajalle. Ei saa
Ei saa kyllä nyt puolalaiset Australian sideouttia eli vastaanottohyökkäystä juurikaan rikottua. Äärimmäisen varma pelaaja tämä Fleming tostakin vähän vaikeasta asennosta. Niin. Kyllä, hieman yllättävää, että ehkä hän on saanut kuitenkin tässä näinkin paljon palloja, että toi Johnson voisi olla parempi kohde. Australialaiset hieman vaihtelevat, että kumpi tuolla torjunnassa on. Välillä mielestäni Fleming juoksee sinne torjumaan, mutta nyt Johnson esimerkiksi oli siellä kokeilemassa, mutta eipä ne kädet siellä kovin häävisti olleet. Ja piste Puolalle. 14-18. Nyt pitäisi Kotsolekin keksiä tätä syöttökulmasta jotain muuta kuin pullaa tuohon Flemingille. Koska tulos on se tämän näköinen siinä tapauksessa. 19-14, eli olemme erittäin lähellä tämän ottelun loppua, mikäli tämä jatkuu samaan malliin. Äärimmäisen herkullinen finaali kyllä tulossa. Kyllä hauska nähdä, miten hieman nuorempi australialaisjoukkue pystyy haastamaan. Mennäänkö tässä hieman asian edelle? Kenties, mutta siinä se on meidän etuoikeus kuitenkin. Siinä Kotsolek hassuttelee. Katsotaanpa tästä vielä. Meneekö rintamasuuntaan? Eli sen pitää lähteä siis hartioiden suuntaisesti tuo passi. Kyllä se aika lähellä sanoisin, että oikea oli ja kosketuksestakaan ei voi pahasti moittia. Mutta nyt pitää kyllä Martta Lodeen keksiä jotain todella myrkyllistä, ja se onkin aika myrkyllinen. Nyt mennään sinne Johnsonille, jota tässä olemme ehdotelleet kohteeksi, mutta Lode ei kaventaa niin paljon keskelle, että tuo raja aukeaa, ja hieno tsekki sinne tyhjään paikkaan. Jälleen kerran ottelupallo. Tai jälleen kerran eräpallo, ja tällä kertaa myös ottelupallo samalla Australialle, ja Fleming syöttää, pääsee tänne hieman paremmalle puolelle täältä kahvilan päädystä, niin olettaisin, että siinä hypärillä kokeillaan erää päättää näin yleisön lähtiessä mukaan kannustamaan. Fleming ei jaksa verkon yli. Mutta heillä sinällään on hyvä tilanne. Tässä on vielä neljä eräpalloa kokeiltavana. Ja ensimmäinen lähtee sitten Kotsolekin kädestä. Aivan juuri. Hyvältä näyttää. Johnson nostaa. Fleming passaa ja sieltä lähtee. Mutta ei jää. Lataa hienoa palloa tässä. Kotsolek pääsee takapassilla kokeilemaan pallon päättämistä, mutta antaa hieman kevyen ratkaisun sen Flemingille, ja nyt on pallo pinnassa, ja hienosti siinä Johnson passaa ja Fleming päättää. Selkeä voitto Australialle. Ei ollut Puolalla tässä ottelussa mitään palaa. Kyllä tämä oli selvästi tasaisempi joukkue tämä Australian kaksikko. Ehdottomasti. Ja todella mielenkiintoista nähdä, miten australialaiset kaksikko pystyy haastamaan Suomen ennakkosuosikit, jotka jo tuossa aiemmassa ottelussa selvittivät tiensä finaaliin. Eli finaali pelataan siis täällä illalla kello 18 alkaen, ja siinä ovat vastakkain Suomen Taru Lahti Liukkonen ja Niina Ahtiainen, ja heillä vastassa on Australian Jasmine Fleming ja Georgia Johnson.